monta kertaa ajoin melkein sakkokilometreillä tuonne harrastukseen ja totesin, että se ei oikein niin kuin enää toimita sitä asiaa, että kun pitäisi päästä vähän niin kuin rentoutumaan ja muuta. Et se oli hyvin pieni asia, mutta on muuttanut aika merkittävästi mun työviikkoa. Mun työpäivät alkaa yleensä jo edellisenä iltana, eli nopeasti katson seuraavan päivän tapahtumat ja katson, että kalenterissa on kaikki kohdallaan ja valmistelen pikkusen mielessäni jo sitä, että mitähän huominen päivä tuo tullessaan. No mä teen itse asiassa, voisi sanoa, monenlaista suunnittelua, että jos katsotaan vähän pidemmällä aikajänteellä, niin ehkä tuommoinen 3 kuukautta eteenpäin, niin mä suunnittelen mun kuukausitavoitteet. Ja sitten ne kuukausitavoitteet mä yleensä laitan kalentereihin kokouksina, vaikka toki mä ymmärrän, että ne eivät välttämättä toteudu niin, mutta pyrin laittamaan sellaiset kokoukset, joita tarvitsen esimerkiksi projektien milestoneien saavuttamiseksi tai valmistellakseni suurempia asioita tai kokonaisuuksia kalenteriin kuukausi ja 3 kuukauden aikajänteellä. Sitten yleensä tämmöinen normaali työviikko päättyy siihen, että mä katson mun kalenteria 2-3 viikon säteellä, että mitä siellä on tulossa ja onko mun kaikki valmisteluaika kunnossa. Jos multa puuttuu valmisteluaikaa, niin mä laitan sitä omaan kalenteriini, jotta mä saan tehtyä sitä valmistelutyötä sen työpäivän aikana. Teen myös siis päiväsuunnittelua toki sitten sen mukaisesti ja sitä viikkoa. Ja joskus käy sellaisiakin, että löytyy niitä tuplapuukkauksia ja sitten pitää päättää, että mitä niille tekee, kun en ole vielä keksinyt, että miten 2 paikassa olen samaan aikaan. Se onkin ollut oikein evoluutiokaari, että mä tulin siitä maailmasta, että sähköpostit tuli koko aika kännykkään ja lopetin sen noin 3 vuodeksi. Johtuen siitä, että se keskeytti jatkuvasti sitä työntekoa ja mä halusin rauhoittaa sitä työntekoa sitten läsnäololle ihmisten kanssa. Nyt mä oon sitten tullut hiukan takaisin ja luen kyllä niitä sähköposteja pitkin päivää, mutta ehkä on löytänyt semmoisen kultaisen keskitien, että osaan myös laittaa sitten sen pois päältä, että en välttämättä sitten koko aika kokouksissa enkä työpäivän aikana niitä lue. No voi tietysti systemaattiselle ihmiselle tämä on ihan ehdoton juttu, eli niin kuin sanoin, niin mä teen mulla on kuukausitavoitteet ja siinä on tietysti ne tavoitteet kirjattu, mitä kunakin kuukautena pitäisi saada aikaiseksi ja sitten teen kyllä näitä action-listoja ja vielä kategorisoin ne actionit sen mukaan, mitkä ne on prioriteettijärjestyksessä. Ja sen jälkeen yleensä vielä tsekkaan, että mulla löytyy kalenterista niihin tarvittavat joko kokoukset tietysti, kun paljon teen muiden ihmisten kanssa töitä tai ne liittyy projektien seurantaan. Tai kyse on jonkun tietyn toiminnan loppuun saattamisesta tai sitten ihan omasta ajasta, jos kysymys on uuden konseptin luomisesta tai muusta, niin huolehdin, että mulla on myöskin siihen kalenteriaikaa. Että olen absoluuttinen fani näille kaikille action-listoille, että se on ihan mun juttu. No se on vähän sama asia kuin tuossa äsken kerroin, että jos mulla on joku isompi sellainen ajatustyötä vaativa asia, niin mä kyllä kalenterista laitan aikaa ja sen haastehan on se, että se vaatii yleensä enemmän kuin tunnin. Jos kysymyksessä sitten on sellainen todella isompi asia, niin mä saatan kyllä käyttää siihen ja käyttää siihen enemmänkin aikaa, eli melkein koko päivän, koska se haaste on se, että ajatuksia ei voi keskeyttää ja pitäisi saada tarpeeksi pitkä aika, jotta saa sen omat ajatuksensa vietyä loppuun asti ja keskitettyä tehtävä itse asiassa sen asian kokonaan loppuun. Tietysti voi olla, että mä olen kovin hidas, että tarvitsen niin paljon aikaa, mutta otan kyllä sitä kalenterista ja varaan sille aikaa. Sitten toisaalta ajatustahan tekee monella tavalla, eli mulla on hyvä harrastus ja huomaan, että monesti harrastuksen jälkeen niin yhtäkkiä ongelma onkin itsensä ratkaissut, että huomaa myös joskus, että pakottamalla sitä ei tule, vaan pitää antaa asioiden hiukan hautua. Mä itse asiassa tapaan, mulla on tällä hetkellä suoria alaisia, mulla on tällä hetkellä 9 kappaletta. Mä tapaan heitä jokaista viikkopalaverissa. Mulla on jokaisen kanssa viikkopalaveri laitettu kalenteriin ja ne pyrkii yleensä meneen kaikkien muiden asioiden ohi. Ja se on tuonut semmoista rytmiä ja mahdollisuutta tehdä sitä työtä niin, että on vähän vähemmän sitä ad hocia. Ja kun kerran viikossa on tarpeeksi intensiivisesti, niin päästään keskustelemaan asioista aika hyvin. Ja niissä keskusteluissa tietysti käydään läpi aika avoimesti vähän riippuen alaisista, mitä ohjausta ja muuta tarvitsee. Tavoitteet meillä asetetaan 6 kuukauden syklissä ja mä pyrin asettamaan aina tavoitteet, joihin se henkilö pystyy itse vaikuttamaan.
jotka on oikeudenmukaisia ja läpinäkyviä. Eli meidän tiimissä jaetaan kaikkien tavoitteet kaikkien kesken, eli jokainen tietää, mistä sitten kutakin milloinkin sitten arvostellaan tai analysoidaan hänen toimintaansa. Mulla on ollut semmoinen ihan pieni innovaatio, mä päätin laittaa mun harrastukseni kalenteriini vuodeksi eteenpäin, siis mun työkalenteriini niin, mä oon laittanut sen ajan varatuksi jo hyvissä ajoin, eli sinne jää semmoinen tunti ylimääräistä aikaa, jotta mun ei tarvitse lähteä kiireessä sinne harrastukseen ja mä saan sen mun työpäivän lopettaa rauhassa. Eli niin monta kertaa ajoin melkein sakkokilometreillä tuonne harrastukseen ja totesin, että se ei oikein niin kuin enää toimita sitä asiaa, että kun pitäisi päästä vähän niin kuin rentoutumaan ja muuta. Et se oli hyvin pieni asia, mutta on muuttanut aika merkittävästi mun työviikkoa. No se on se läsnäolo. Se on ehkä se suurin sellainen asia, että kun on monta asiaa kerralla mielessä ja monta asiaa, jota pitää johtaa ja viedä eteenpäin tai tehdä, että pystyisi aina siinä hetkessä olemaan aivan absoluuttisesti läsnä. Eli se on varmaan se mun läksy, mitä minä harjoittelen tässä sitten lopputyöurani.